mitä tällainen 88 kiloa painava maajoukkojen uimari syö päivässä. Mä oon siinä mielessä sairas yksilö, että mä syön joka aamu ja iltapalaksi ruisleipää kalkkunaleikkeellä, koska se on ihan parasta. Lämpimäksi ruoksi mä syön yleensä kanaa, riisiä ja jotain vihanneksia. Ja sit jos on laiska, niin italianpata tai narkkipata toimii myös. Tässä on esimerkki, brokkoli miksi sekaa ja hyvää tulee. Todella perusruokia. Kahvia juon 6-10 kuppia päivässä, koska on addikti. Tässä mulla on pari kahvi. Välipalaksi ennen reeniä maitorahkaa, sitten protskut mukaan. Ja illasta vähän spessumpi keissi, mentiin kavereiden kanssa syömään hukkiin vinksejä. Syön todella paljon vinksejä. Valkosipulihottia maito oli todella jees. Iltapalan te tiedättekin, niin lisäravinteista mä käytän pelkästään kreatiinia ja sitten illasta nukahtamisen helpottamiseksi melatoniinia.